hauskuuta? Kyllä se on niinku tänäkin päivänä hyvä keli, että sitten jos märkä keli on ja syksyllä varsinkin räntä, niin sitten se ei ole enää niin hauskaa. Että onneksi mulla on tässä kahvan lämmittimet on, että niin kuin nytkin huomaat, ei ole täppi haaskaa. Korkein puu, minkälle kaatanut. Ai pittuus. Oho. On niitä moottorsahalla pitempiä tullut. Ei tällä semmosia 10 metriä ehkä. Tällä sahalla. 7-8. Huolehtikaa metsästä, se on tosi tärkeää. Metsässä on hauskaa. Ethän raskaa luontoa. Metsässä on paljon eläimiä ja puita. Metsä on tärkeää. Meidän elää rauhassa metsässä.